tämmönen Bluetooth-langaton näppäimistö ja Samsung Galaxy Tab 3. Yritetään yhdistää tämä näppäimistö tablettiin. Ensin laitetaan tämä näppäimistö päälle tuolta noin. On. Siellä syttyy Bluetooth-valo. Sitten laitetaan tabletista Bluetooth päälle. Okei. Sitten painetaan täältä näppäimistöstä pientä nappia hetken. Ja nyt tabletti löysi Bluetooth keyboard. Sitten painetaan tästä. Ja nyt yhdistetään. Näppäillään numerosarja 8, 1, 4, 6. Ja sitten Enter. No niin, nyt on Bluetooth yhdistetty tabiin.